Joo. Sä saat luvan lopettaa mun pojan ja pojan kavereiden häiriköinnin. Joo. Mä en tiedä, millä tavalla mä oon häiriköinyt. Eilenkin hän oli tuossa, pyöri täällä koko ajan. Mitä se sulle kuuluu? Hän kerää pulloja, niin kuin sinä. Joo, kerää pulloja, mutta hänen ei varmaan tarvitse välttämättä kerätä. Lienee, teilläkin on ihan hienot kodit ja mä oon koditon ja mä oon vähäosainen. Mä kerään niitä eläkseen. Tiesittekö, että ton ikäiset pojat ei saa kaupassa edes hyllyttää pulloja? Ei saakaan. Ei alkoholijuomia. Niin miksi hän sit saa kerätä niin? Kyllä lapset. Mites menee? No. Miksi sä kysyt? No, ajattelin kysästä tälle aluksi, että miten menee. No, ihan hyvin. Joo. Mie saan vähän kuulla tuosta noin, että siellä välittäisit alkoholia alaikäisille. En. Sitä mä en ole koskaan tehnyt. Joo. En ikinä. Joo. Että tossa kun asiakas tuli kuulemma henkilökunnalle sanomaa, ja tällaista on tapahtunut. En. Joo. En todellakaan. Joo. Et niinku, mitä sä niinku väität tuolla? Katsopa mitä tuossa kärrissä on, mitä mä välitän alaikäisille. Joo, mä en kattonut niitä sun tavaroita mitenkään. Joo, siellä on karkea, mulla on siis myynti. Nää on mun omaan käyttöön, mä en oo ikinä, en ikinä välittänyt alaikäisille alkoholille. Mutta jos mä saan henkilökunnan tiedon tälle. Joo, mutta kattokaa valvontakameroista, vittu. Oletteko nähneet, tiedättekö, onko koskaan välittänyt alaikäiselle alkoholi? Ei taida meille. Joo. Joo, ei. Joo. Koska mä en tee sitä. Joo. Kuuntele. Niin. Ihan rauhassa. Joo. Mä vaan sain tällaisen tiedon. Ja mä tulin vain kysymään. Joo, siitä, hyvä. Joo. Että onko tällaista tapahtunut? Jos tällaista tapahtuu joskus, että joku kysyy, joku tällainen huolissaan oleva kansalainen, kysy sen paperit, pistä ne ylös, koska mä ainakin haluaisin viedä oikeuteen tämän ihmisen kunnianloukkauksesta. Joo. Se on tullut sulle sanomaan, että mä myyn alkoholia alaikäisille ja mä en todellakaan ole sitä tehnyt. Et niin kun, nyt mä en tiedä kuka se on. Niin en minäkään tiedä, että joo. Mä saan tällaisen tiedon, että päästään sinut niin, joo, okei. Okay. Mutta joo, mä en tiedä. Sitten paha saada tollasia rikollisia kiinni, jotka voi selittää mitä tahansa. Se on kiusaamista ja se on vainoa. Ja mä en tykkää siitä. Mutta kiitos. Jatketaan. Mutta on päivä jatkossa. Kiitos samoin. Meidänkin tytöllä niin on sellainen haara, mutta kun mehän tsekkaa kaikki alennukset sitten, kun koukaan tai käy hakemassa. Ei vittu perkele. Suomi on hakuu tai töihin. Hyvä se mies. Kyllä. Näin se menee. No mut hei, tähän vapaanaan töihin. Joo, tietysti. Toivottavasti. Arvostan. Joo, niin tosi paljon. Meneekö tuon nurkan takseen, me vedän sen turpaan. Ai mua turpa? Joo. Et kai. Mennä. Et kai. Mennä. Et kai. Ei tiedä oikeesti, jos sä vedät mua turpaan. Niin... Nyt ihan oikeesti, rauhoita nyt. Hei, nyt ihan oikeesti, tää käy mun kimppuun. En käy. Niin, lähde tuonne penkille istumaan. Painu vittuun täältä nyt. Tai me tapaan sinut. Painu vittuun tai... Ei! Nyt ihan oikeesti. Täysin tuntemattoman ihminen käy mun kimppuun. Ei jumalauta. Soittakaa 112 ja hakekaa toi lehmä pihalle. Vittu! Tuommoinen aika niin kuin isokokoinen nainen. Niin kuin ihan oikeasti tulee uhkailemaan. Mä en ole tehnyt sillä koskaan ikinä mitään pahaa.
Mikä vitun juttu?